itkua ja naurua. En itkenyt, nauranut silloin, kun ensi kerran sun näin. En itkenyt, nauranut milloin, iva kierteli kielelläin. Mut itkin ja nauroin illoin, ylin kun olit ystäväin. Kun syntini pimein pilloin, mun sylkytti sydäntäin. Niin istuin mä nauraen, itkien, kuin laps, ja eessäni näin, koko eloni entisen, syyllisen, ja anelin anteeksi syntejäin. Nyt enää en itke, naura en, miksi itkisin, olenhan yksinäin. Eino Leinoa.